Ja hyvää päivää taas. Hyvää vuorokauden aikaa. Ei niin, pahoittelen. Voitteko ikinä antaa anteeksi? Hyvää vuorokauden aikaa kaikille. Ja täällä ei varmaan viimeksi mitään. Emme saaneet aikaan juuri mitään. Viimeksi hävisimme peliin käytännössä. We lost the game. Joo. Paitsi että emme halua lopettaa peliä siihen. Niin. Mitäs täällä on? We must keep playing. Leikki veriti ähäitä. Pitääkö me tuonne mennä? Joo, sinne pitää mennä. No niin. No se vaan tekee right, tästä pelistä vaikeamman meille kuin meille. Ei, meille. Me ei saanut sitä ensimmäistä. Mitä tämän on menossa? Ajan virta. Tilan laajeneminen. Teen sen kaiken omakseni yksi päivä. Syrjys on nimeni, muista se. Siihen asti nuku kun voit, legendaarinen homomies Pokemon järven perseessä. Annakaa minun passittaa. Liiku sivuun. Step aside. Mitäs oli tuo ihmetyyppi? Hei Outis, napataan legendaarinen. Kjauun! Sieltä kuuluu huutoa. Kjauun! Kuulitko tuon Outis? Se on legendaarinen itku. Täytyy olla se. Okei, mennään nappaamaan. Täh, hei mitä? Meillä ei ole mitään. Tiedäthän pok-aksentti e-palloja. Jos meillä ei ole niitä, me voi napata poksuttimia. Tiedätkö, antaisikohan Rovani meille, jos pyytäisimme? Joo, tiedäthän mitä hän sanoi. Että jos tarvitaan, niin mennään tapaamaan. Hei Outis, minä kilpailen sinua. Ensimmäinen professorin on hiekassa rulettaa. No ihan rauhassa vaan. Mulla on kiire mihinkään. Tuo on sitten oma routensa, vai? Mm-hmm. Mutta niin, pitäisikö me taas normaalin tapaan tässä selittää nämä ns. Pelin säännöt tosiaan. Ykkösjakso on erikois voinut laittaa nämä, mutta siinä kun ei tapahtunut oikein mitään, niin ei mitään. Niin se on ihan turha jakso. No, elikkä tosiaan, onko se, ei se taas kouluttaja varmaan tämä on. Omgen Gontera. Starly. Se on lintu. Niin on. Pitäisikö meidän tapatella sitä? Tapatellaan. Mutta niin. Tosiaan kyseessä, kuten aikaisemmissakin Pokemon LP:ssämme, kyseessä on taas tämmönen Nuzlocke peli läpi pelu, elikkä tarkoittaa sitä, että jos meidän poksutin feinttaa, se kuolee, pois lukien ensimmäisen taistelu. Ja me saamme napata vain yhden poksuttimen per route, ja tosiaan periaatteessa se nyt olisi tämä. Niin se pitää aina se ensimmäinen Pokemon, mikä routella tulee vastaan, sen saa napata ainoastaan routelta, mutta nyt kun meillä ei ole pokeballeja vielä, niin me näitä lasken vielä tähän mukaan. Ja sitten jos tosiaan Pokemon feinttää, se laitetaan sen PC:lle boksiin, sitä ei saa enää käyttää. Ja ne onko sitä oikeastaan muuta? No ei, kai siinä. Niin että kaikki pitää nimetä. Niin, ai niin, no se on. Niin. Muodostuu kivoja suhteita. Au! Au! No luo. Kysymys. Vähänkö? Tota noin. Tsekkaapa varsin, onko meillä jotain potionia. Musta kyllä tuntuu, että ei. Baxter. Jep, ei oo mitään. Eikö medicine? Ei oo. Kaikessa on vaan not to use bags. Pitäisikö meidän äkkiä pistää pausia, kun vasta äidin luo hiilaamassa? Joo, jostain äidin luo. Hallo! Ja niin, olemme hiilanneet ja yritämme mennä hiekkakaupunkiin. No niin. No, levelataan tässä se miisti tälleen. Aika paljon sai kyllä au siitä yhdessä. Au! Ai! Vittu. Pinnut. Au! Vittu. Mä oon pelottaa enää. Pitää krittejä meihin. No epäreilua tämmönen. Nyt se leveli viime. Hei, meillä on katsottu meidän statseja. Ei ollakaan muuta. Let's check. We must check our Pokemon summary. Eikö niitä se ei luekaan? Niin. Se on mieto luonne. Tykkää rentoutua, pitää kuivasta ruuasta. Eli sinisestä ruuasta. Niin tässä näissähän on noita kontesteja. Niillä voi syöttää semmosia poffin leipäjuttuja. Niin. Overgrow. No niin, poveraa grass-tyyppiä pintsissä. Eikä mitä tuo maili nyt tekee? Plus special attack ja miinus defense. Okei. No sinänsä ihan ok, koska Turtwigilla on normaalistikin suht korkea defense, niin se
No, siellä ei ole mitään. Eikö? I think. No. Let's go to the opposite. No niin, vittu kun tähän voi juostakin ja... Eihän oo kouluttajia. Ei. Ei täällä oo kouluttajia vielä. Joo. Mä vähän mietinkin. No, voi vittu. No. Through the grass we go, I guess. Puhutaan mun sulle. Ja sit tältä saadaan viimeinen potiani. Sample-teksti. Sample-teksti. Viinaksia taas kivasti. Apua vittu kun feilaan. Tarkoittaako alan ettees mihinkään tässä hitto? Tarkoittaako alan näyttöä mihinkään tässä please? Siihen tulee sitten jossakin välissä pokechi, missä voi muun muassa nähdä, että mitä sulla on tiimissä ja paljon on HP. Hei, olen odottanut sinua. Tule kanssani. Professori haluaa nähdä sinut. Tämä on tutkimuslabra. Joo, mene sisään. Tud! Voi vittu tätä jätkää. Mitä paskaa? Ai, sä oot sää. Joo, vanha mies. Ei ole niin pelottavaa kuin oli tuolla ulkona. Ei mitään väliä. Minä olen ulos täältä. Nähdään myöhemmin. Sinne se ulostautui. No sinne, joo, liikun ulos. Mitä vittua oli tämä? Sinulla on vitun retardi ystävä. Jotta joo, mennäänpä sisään. No, mehän mennään. Get indoors. Whee! Jaa, kaivo, mitäs meillä täällä? Autis oliko se? Joo, katsotaan myös Pokemoniasi. Joo, se on kuollut kerran. Niin, se on henki herätetty. Joo, huomaan. Se on todella kuollut. Se on kuollut. Joo, oli selvästi virhe antaa tämä sinulle. Haluaisitko antaa sille eikö niin, vittu, meillä on nimetty sitä vielä. Ei sitä saanut nimetty. Niin, se on ihan pikku turvi, nimetty. Joo. Miksikäs me nimeillään sitä? Mä tiiä, se on selvästi Turtles. Näin. Se jotenkin vaikuta sellaiselta yhtä. Eikö? Ei. No. Tommonen juttu. Tommonen. Mitä siitä tulee mieleen? No se on tommonen hiton terrakotta. Miks mulla tulee joku leivänpahdin mieleen? Leivänpahdin? Joo, ei se ääkkösi taaskaan, niin... Ei olekaan. No can do. Ja se olisi liian pitkä muutenkin. Olisiko? Niin. Leipis. Meillä on ihan tarpeeksi leipää ollut. Tässä meiltä pausa taas mietitään. No niin. Päädyimme aika puisevaan ratkaisuun. Kyllä. Behold the name of our Turtwig. No, eikö se sanoa sitä? Oletko onnellinen? Kyllä no, olen. No annetaan sen olla mysteeri joo. Seuraavan tappeluun. Joo, kun näin sinut astumassa pitkään ruohoon Pokemonia, olin shokissa. You were shocked. Olin niin ällistynyt näistä idiooteista penikoista. Mutta nyt sinä ällistytät minua ihan uudella tavalla. Niin, näin alushoususi. Joo, no ei, miksi ei voi käyttää sitä lempinimeä? Joo, minä nyt on kirsikoin meidän turtwikkiani. Cherish. Oh boy, I'm so hungry I could eat a turtwig. What? CD itsellot. Joo. Erhöm, nyt liikutaanpas pääaiheeseen. Back to the ben point. Bend over. There's something I want you to do for me. Allow me to properly introduce my dick. Joo, joo, keräilepäs Pokédexia ja annan sinulle Dexiäni. No en vitussa tallenna sulle mitään. No. Niin, jätkä rupee kiristään vai? Mitä paskaa? Olen hyvin potilasmies. Kysyn uudestaan. Annan sinulle Pokédexin. Käytätkö sitä? En käytä! Ja sinä joo, voin seisoo täällä tunteja. No vittu, sillähän on himo erektio päällä. No niin, otetaan vittu. Hyvä vastaus, joo. Vittu, mikä kusipää! Hirvee paska.
Tomo, joku. Pokédex on hyvin high-techia ja tallentaa tietoja kaikista ja... Joo. Mene ja tee. Pokédex, minä kävelin routella ja jotakin, joo. Siis se on tuo Rovan, joka puhuu. No niin, mä mietin, että vittu Lukas elänyt 60 vuotta VTF. Nokka. Maisteri vois niistää kohta. Ei! Joo. Pokemoni, professori pyysi apua täyttämään sivuja ja joo, olemme venäläisiä ystäviä. Jospahan me nyt päästäis irti tästä. Yes. No niin. Puhutaan näille. Näillä mitään. Olen Lukasin isä, ja se on joku vittu professori. I am your father, eikun. Joo. Onko täällä hiilaus laitettu? Ei varmaan, sentteri on tuossa vieressä. Dun, ei tavoi per... Outis! Ei vittu. Ei ah. Minulla on jotakin hyvää tässä. Otapas tästä hieman. Ah, TM heti, the fuck. Se on tekniikan maailma. Ja antaa Pokemonille iskuja. Joo. Ne voidaan käyttää vain kerran ja menepäs ja tee jotain. Se on return. Se on return. Se on semmonen isku, mikä saa enemmän voimaa, mitä iloisempi sun Pokemon on. Ah. Tämä on Pokemon Centeri. Joo. Ei vittu mitään kädestä pitämistä tämä. Ei saakeli. Joo, tässä on Martti Ahtisaari. Siellä on kaikkea, ja sieltä voi ostaa vitusti viinaa. Joo, ja Outis. Sinun pitäisi antaa perheesi tietää, että... Ei, meidän pitää mennä takaisin. No niinpä tietenkin, voi vittu. Joo, nähellään. Vittu, tää ei etene tää peli. Me ei saa tätä pallojakaan. Pitää käydä ensin äitin luona. Ei vittu, oikeesti. Joo, makaappa sen meidän Pokemonin kanssa vähän, Joy. Joystick. Ei, en halua vittu uudestaan. Juoksutappas nää hetki. Maisteri niistä. Ai niin, tässä voi juosta. Nyt otetaan shortcut. Ei voi olla train. Jos. No, mut trainataan tässä sitten. Onko mitä sieltä tulee? Sieltä tulee Staraoke. Joo, Staraoke. Näin. I'm well in this door. Harmi, että se ei näy tuon. Niinpä. Keppi krittas heti, kun sai nimeen. Niin. Siinähän se tosiaan näkyy. Se on keppi. Keppi biggest faggot. Keppi enemy flag. Tripees. Everybody loves tripees. Trips. Acid trips. Happoheimoja. Hei, tervetuloa! Onko Pokemonisi ihana? Okei, okay. Thanks I guess. Mitä on tämä outi? Wow! Herra Rovani kysyi sinulta jotain noin suurta! Oh, menesten vuoksi! Äiti pitää selkääsi! Saatana, ne raiskaa mut yhdessä. Äiti pitelee kiinni ja Rovani jyystä. Outis, minulla on jotain, mitä varmasti on hyödyllistä. Saatiin live journal. Oi että! Joo, sinne voit kirjoittaa emoilua! Joo! Joo, voit muistaa mitä teit viimeksi, koska olet niin kuin mustia, et muista mitään. Ohohoho, minä vittu, häpeän sinua. Toivon, että et ole lapseni. Mene pois, minä en rakasta sinua. Oli vitsi. Minä vain... Hyvinen silmäkulsa. Oli vitsi. Se oli vitsi, kyllä minä sinua oikeasti rakastan. Joo, älä ikinä tule takaisin. Saa AIDS. Juusokuus isin äiti. Onko minun pikku Juusokuus isini täällä? Oh, hän ei ole. Oh, hänen täytyy ilo lähteä. What do? Se poika on niin vitun idiot, että se ei tiedä mistään mitään. Saatanan juman perseen kyrvän kikkelin neekeri penis. Ja nyt se sanoo äiti, että meidän pitää viedä sinne. Ahaa. Joo, mietti. Oi, tekisitkö sen minulle? Oi, ota tästä. Vähän okay. Parsaa. Joo, nautit. Joo, annapa kun mietin. Meni varmasti juppiin jupdu kaupunkiin.
Joo. No niin, viimein ulos täältä. Mitä? Eikö me saa tänne palloja vieläkään? Ei vieläkään. Niin, pitääkö me se parseli toimittaa taas, et tyyliala? Mä en oo ihan varma, mutta mennään nyt takas sinne hiekkaan. Saatana. Mä niinku luulin, että Blackissa niinku oli hidastemposta se homma niinku. You were wrong. No, I guess I was. Kuole. Kuole. Oi. Yeah. That level. Heti menee paremmin kuin niin. Kepisää nime. Kyllä. Ei se nimetön Pokemoni hyvin pärjää. No niin, ja sitten luki vielä yksi boksinen. Yes. Bidoof. Bidoof on sitten tosiaan neloskenen rattata tyyli. Joo, no, we expect to get a Bidoof because Bidoof. Mm. Nyt ei oo aamu enää. Niin miksi? Mitä? Mm, elikkä se tarkoittaa, että niillä on vielä suurempi encounter-reitti. No, me kai juosta. Kokeilpa mennä siihen kauppaan varsin. Joo, ei sieltä ollutkaan mitään. I want to buy balls! Niitä voi ostaa. No, niin, mutta vittu. Me vissiin saadaan niitä 5 vielä sitten. No, ostetaanko 5? Voisi ostaa muutama. Joo. No niin, mennäänkö heti nappaamaan? Ostetaanko potioneita? Joo. Mitä antidoteja ei välttämättä ihan no, vielä tarvi. Otetaan yksi. Yksi on aina hyvä olla varalla. Joo. Noin. That's speed. Let's go catch Pokemon. Tiedätkö mitä? No. Ennen sitä tulee juonta. Ais me nytkin mennään takaisin vaikka. Eiku niin, no mehän niin. Just ostettiin pallon. Niin. Eiku niin. No derp. Niin. Derp. Entä, pitääkö meidän melkein tanoin? Laittaa uusi jakso. Vois. Niin, no niin. Elikkä jakso 3 pääsemme viimein asiaan ja pyystämme Pokemonin. Mm. Joo, hyvästi. Hyvästi.